Moikka! Mä oon Heiskasen Marja Tampereelta. Maailman valokuvauspäivän johdosta OM System pyysi mua vastaamaan muutamaan kysymykseen valokuvaukseen liittyen. Mä oikeastaan kiinnostuin valokuvausharrastuksesta kännykkäkameroiden myötä. Semmoinen satunnainen matkan varrella räpsiminen alkoi pikkuhiljaa muuttumaan ihan tietoiseksi kuvaamiseksi. Ja se alkoi ruokkimaan itseään. Kunnes sitten viimein saavutin sen pisteen, että se kännykkä alkoi olla rajoitteena sille, että mitä mä halusin kuvata. Ja sitten mä päätin, että rupean opettelemaan valokuvaamaan kunnolla. No mun mielestä OM System-järjestelmän kanssa valokuvaaminen on tosi hauskaa. Ja musta tuntuu, että ei ole mitään, mitä mä en voisi ruveta tekemään ja valokuvaamaan sen kanssa. Ja itse asiassa se itse kamera ja sen ominaisuudet toimii jopa inspiraation lähteenä sille, että mitä kaikkea mä voisinkaan kuvata. Jos mun pitäisi valita yksi linssi mun linsseistä, jota mä saan käyttää, niin se olisi ehdottomasti 40-150 millinen f2.8 Pro. Mä oon käyttänyt sitä ihan kaiken näköiseen kuvaamiseen, että mä oon ottanut sillä jopa mun ensimmäiset makrokuvat. Ja sitten mä oon ottanut toisaalta kuvia myös kuusta ja kaikkea siltä väliltä. No, mua inspiroi tällä hetkellä tosi paljon luonto ja mitä kaikkea mä voinkaan nähdä linssin läpi, mitä mä en omin silmin erota. Ja ihan tämmöiset arkipäiväiset asiatkin näyttää ihan fantastiselta, esimerkiksi makrolinssin läpi. Tämän lähi- ja makrokuvaustyyppisen kuvaamisen myötä mun kameralaukkuun on ilmestynyt kaikenlaista muuta pientä apuvälinettä. Siellä on muun muassa pieniä LED-valoja kohteen valaisuun, mutta sen lisäksi esimerkiksi pinsetit ja pieni harja, millä mä voin vähän putsailla näitä kuvauskohteita, koska omin sormiin helposti rikkoo asioita. No, valokuvaus ei ole mun leipätyö, vaan mä saan nauttia siitä mun vapaa-ajalla. Ja se on mulle tosi tärkeä asia ja mä viihdyn sen parissa. Ja siitä on tullut mulle oikeastaan semmoinen elämäntapa. Ja ehkä siksi mä löydänkin sille niin paljon aikaa. Ja mä editoin kuvia. Joskus enemmän, joskus vähemmän. Se riippuu ihan siitä, että minkälaisen tunnelman mä haluan siihen kuvaan saavuttaa. Ja mä pidän editoinnista tosi paljon. Se muistuttaa mua aika paljon piirtämistä ja maalaamista, mitä mä harrastin nuorempana. Ja mä muokkaan jokaisen kuvan alusta lähtien ihan yksilöllisesti. Mun lempivuoden aika tällä hetkellä on ehdottomasti syksy. Silloin luonto on tosi kaunis, silloin on paljon kauniita värejä ja valo on tosi kaunis. Ja siinä vuoden ajassa on jotain mystiikkaa. Mun mielestä kaikki vuorokauden ajat on hyviä valokuvaukselle. Tärkeintä on se vallitseva valo. Ja ilta on ehkä tällä hetkellä mulle se mieluisin ihan noin niin kuin ajankäytöllisestä syistä. Mutta ihan keskipäivälläkin voi olla tosi hyvä kuvata. Vaikka esimerkiksi tämmöisenä harmaana sadepäivänä valo on aika kaunis ja tasainen. No, valokuvausharrastusta aloittavalle ohjeeksi sanoisin, että ota oppia muilta, mutta ole silti rohkeasti oma itsesi. Ja opettele säätää kameraa manuaalisesti heti alusta lähtien, että se tulee auttaa sua jatkossa tosi paljon. Ja vielä se, että onnistuneeseen kuvaan on monta eri reittiä. OM Systemsin uusista ominaisuuksista ja mun ehdottomasti eniten käytetty on sen huippuhyvä vakaaja. Ja jalustaa käytänkin enää ani harvoin. Mun lempikuva on 2 vuoden takaa. Se on kuva savusienistä, joista pöllähtää itiöitä. Ja se ehkä kuvastaa mun valokuvausfilosofiaa siitä, että mä tunnen olevani aika vapaa tekemään mitä mä haluan. Ja on ihan ok hullutella välillä. Mutta se myös kertoo siitä, että mä oon aika
Mä oon tosi valmis tekemään aika paljon töitä ja näkemään vaivaa kuvien eteen. Sosiaalinen media on vaikuttanut mun valokuvaukseen aika paljon. Sitä kautta mä näen paljon inspiroivaa sisältöä, mutta mä saan myös paljon tukea ja kannustusta sitä kautta. Ja onhan se ihan mieletön fiilis, kun joku ottaa sun yhteyttä esimerkiksi viestillä ja kertoo, että hän on saanut jostain kuvasta itselleen merkityksellisen kokemuksen. Ja enhän mä olisi OM-Systen lähettiläs ilman sosiaalista mediaa. Mä oon kokeillut aika lailla kaikenlaista kuvaamista, edes vähän. Mutta veden alla mä en ole vielä kuvannut. Ehkä vielä jonain päivänä. Oikein hyvää valokuvauksen päivää kaikille. Heippa!